Me olemme menossa siis Jesajan kirjaan. Jesaja on profeetta, kuninkaiden Ussia, Jootam, Aahas ja Hiskia aikana. Hänet tunnetaan tai häntä on joskus kutsuttu profeettojen kuninkaaksi ja kuninkaiden profeetaksi. Tämä juhlallinen nimitys tarkoittaa sitä, että hänen sanomansa on jollain tavalla ehkä kaikkien profeettakirjojen joukossa mahtavin, huikein, keskeisin sanoma. Ja sitten hänen toimintansa kuninkaiden kanssa tarkoittaa sitä, että hän oli usein hovin virallinen profeetta. Aivan erityisesti hänen suhteensa profeetta Hiskiaan tulee Raamatussa esille. Siinä on aivan mieletön taistelijapari, kuningas Hiskia ja profeetta Jesaja. Silloin kun valtakunnassa asiat olivat tiukoilla ja valtakunnan vapaus uhattuna, kuningas lähettää esirukouspyynnön profeetalle, ja näitä keskusteluja on kirjoitettu tuohon kirjaan. Ne ovat tällaisia puhuttelevia aikainmerkkejä siltä ajalta. Jesajan kirja voidaan selkeästi jakaa kahteen osaan. Ja taitekohta menee lukujen 39 ja 40 välissä. Siinä alkuosassa profeetta puhuu paljon siis historiallisista asioista, ja sen alkuosa on aivan helppo liittää 700-luvun tapahtumiin, niin kuin kohta vielä osoitan. Mutta sitten luvusta 40 alkaa ikään kuin tulee toinen ääni kelloon, nimittäin ikään kuin aikakaudet olisivat vaihtuneet, ja se alkaa tällä tavalla tuo 40. Lohduttakaa, lohduttakaa minun kansaani, sanoo teidän Jumalanne. Puhukaa lempeästi Jerusalemille ja kertokaa sille, että sen pakkotyö on päättynyt, sen syyllisyys on sovitettu. Se on kaksin verroin, Herra on sitä kurittanut kaikista sen synneistä. Niin näyttää siltä, että toi Jesaja 40 olisi kirjoitettu aikana, jolloin Jerusalem on tuhottu ja sille julistetaan lohdutusta, että tämä ei ollut kuitenkaan Jumalan viimeinen sana. Mutta Jerusalem tuhottiin toista sataa vuotta Jesajan ajan jälkeen, 586. Ja näin ollen aika moni Raamatun selittäjä arveleekin, että tämä Jesajan jälkimmäinen osa, jota kutsutaankin tutkimuksessa usein Deutero-Jesajaksi, toiseksi Jesajaksi, että se olisi kirjoitettukin vasta sen vuoden 586 jälkeen, eli pakkosiirtolaisuuden aikana. Ja onpa vielä sieltä loppupäästä löydetty kolmaskin Jesaja, jota kutsutaan Trito-Jesajaksi, joka olisi vielä myöhemmin kirjoitettu. No tämä Jesajan kirjan jakaminen tällä tavalla on siis tutkimuksessa yksi pohdinnan aihe, ja perinteisesti on ajateltu kuitenkin niin päin, että Jumalan profeetta on saanut Pyhän Hengen johtamana etukäteen ilmoituksen, että kun Jerusalem aikanaan tuhoutuu, niin sitten sitä pitää lohduttaa. Näitä kahta näkemystä on joskus asetettu vastakkain ja sanottu, että toinen on Raamatun mukaan ja toinen ei ole. Minä sanoisin, että molemmat ovat mahdollisia. Ja kumpaakaan ei välttämättä tule pitää ikään kuin Raamatun hengen vastaisena, sillä kyllä Raamatussa on kirjoja, jotka ovat kokoomateoksia. Ei ole välttämätöntä, että joku kirja on yhden kirjoittajan kirjoittama. Ja niin kuin me ollaan itse asiassa tänään kuultu joissain luennoissa aivan oikein, että jotkut Raamatun kirjat on kirjoitettu paljon myöhemmin kuin se varsinainen asia on. Se toimitustyö on myöhäisempi. Tämä on todellisuutta Raamatun monien tekstien osalta. Mutta tietenkin sekin se perinteinen kanta on täysin mahdollinen, että Jumala etukäteen ilmoittaa ikään kuin valmiiksi jo tulevia asioita. Näinhän Raamatussa on esimerkiksi ilmestyskirjassa. Kyllähän siellä tätä on. Mutta
jommin kummin. Joka tapauksessa tämä on Jumalan sanaa. Tässä jälkimmäisessä osassa nimittäin ei esimerkiksi Jesajan nimi enää esiinny. Eikä siellä ole mitään sellaista historiallista koukkua, jolla se saataisiin kiinni. Mutta sitten sitä Jesajan yhtenäisyyden puolestaan puhuu Qumranin tekstit. Kun Jesajasta löydettiin kokonainen käärö, ja siinä ei ole mitään saumakohtaa tuossa lukujen 39 ja 40 välissä. Mutta ne Qumranin tekstit onkin aika myöhäisiä, kun on 200-luvulta tai 100-luvulta. No joo, olkoon tämä pohdinta nyt tällä tavalla teillä avoimena. Tämä on tämmöistä opiskelua, että erilaisia näkemyksiä voidaan esittää ja jättää niitä jopa auki. Mutta Jesajan kirjan alkuosassa on kiistattomasti kaksi historiallista jaksoa, joille voidaan antaa vuosiluvut. Tämä ensimmäinen on Jesaja 7-9, ja se sijoittuu Assyrian Tiglat-Pileserin hyökkäykseen Juudaan 730-luvulla ennen Kristusta, ja sitä edeltävään tällaiseen syyrialais-efraimilaiseen sotaan, joka on siellä Jesaja 7-8-9, kun niitä vähän aikaa lukee edestakaisin, niin huomaa, että tässä on joku kumman sota. Mulla ei ole nyt aikaa selostaa teille tarkkaan, mitä siinä tapahtuu, mutta sanon vaan, että kun on valtakunta kahtia, siis Juuda ja Israel, niin nyt tämä Israel menee kimppaan. Seuraava siellä pohjoisessa on Aram, niin Aramin kanssa, koska Assyria on vielä pohjoisempana suurvalta, niin nämä Israel ja Aram haluaisi Juudan kolmanneksien kimppaan, että ne pystyisi vastustamaan Assyriaa. Mutta Juudan kuningas Ahas sanoi, että en mä tuu teidän liittoihin, ne mua ei ne kiinnosta, koska hänellä oli oma suunnitelmansa. Hän meni kiertoreittiä sinne Assyriaan, että viittisitkö tulla auttamaan, kun noi pohjoisen kaverit yrittää tulla mun kimppuuni. Ja niin Assyrien Tiglat-Pileser lähtee ja jyrää ne pohjoiset maat, ja silloin me olemme 730-luvulla. Ja me tiedämme tästä Tiglat-Pileserin omista teksteistä, että hän tekee kolme sotaretkiä, jotain 734 ja 733 ja 732, ja tulee sieltä valloittaa Pohjois-Galilean. Ja tästä on tekstiä esimerkiksi Jesaja 8:23. Aikoinaan Herra vei kunnian Sebulonin maalta ja Naftalin mailta, mutta kerran hän taas palauttaa kunniaan merentien, Jordanin takaisen maan ja muukalaisten Galilean, ja kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valon. Tämä tarkoittaa, että Assyrian sotasaappaat tallaavat pohjoista osaa, ja se tulee pimeyteen, tämä Sebulon ja Naftalin maa, mutta kerran sille loistaa valo. Nyt Raamatun tarkkaavainen raamatologia aavistelee jo, milloin se valo loistaa, mutta Jesajan aikana sitä ei todellakaan tiedetty. Siinä oli vain pieni aavistuksenomainen lupaus, joskus tilanne muuttuu, mutta nyt se jää Assyrian jalkoihin. Toinen historiallinen vaihe on luvut 36-39. Se puolestaan on Assyrian Sanheribin hyökkäys Juudaan. Ja nyt me tiedämme täsmälleen vuosiluvun 701 ennen Kristusta. Tämä jälkimmäinen sota on sellainen, josta voidaan aivan yksiselitteisesti sanoa, että se on Raamatun parhaiten dokumentoitu sota. Koska meillä on siitä Raamatun teksti, se on muuten Jesajan lisäksi myöskin kuninkaiden kirjoissa ja aikakirjoissa, että se on kolmeen kertaan täällä Vanhassa testamentissa. Sen lisäksi meillä on samasta sodasta tällainen Laakisin reliefi, joka kuvaa Laakisissa käytävää sitä sotaa, joka Jesaja 36 kertoo. Eli tässä kuvassa tämän Assyrian porukat, kun ne hyökkäs Laakisiin, niin ne piirsi semmoisen sketsin siinä paikalla, ja kun ne meni Niiniveen, niin ne hakkas siitä semmoinen 23 metriä leveen seinäreliefin. Mahtava, se on melkein niin kuin videoelokuva, miten toi sota meni. Tuosta jos näette yksityiskohtia, niin siinä on muurilla siis Juudan miehet, jotka heittelee kiviä ja soihtuja Assyrian miesten niskaan.
Assyrian porukat puolestaan on rakentanut sen puisen hyökkäysvaunun, jolla ne iskee muuria vastaan. Ja sitten nämä puolustajat heittää tulisoihtuja, joilla ne yrittää saada tuon kärryn palamaan. Mutta näillä kärrymiehillä puolestaan on löylykauha, jolla ne sammuttaa sitä. Ja siinä on semmoinen aika elävä episodi, että miten tämä sota tuossa oikein menee. Se kuva jatkuisi tuonne oikealle aika pitkälle. Se on niin kuin sarjakuva, että sitten Laakis tuhoutuu ja Juudan miehet viedään pakkosiirtolaisuuteen ja niitä pannaan elävältä seipään nokkaan ja silleen. Eli tämä taistelu on kuvattu niin tarkasti, että me saadaan jopa aseiden yksityiskohdat ja vaatteiden kuva, minkälaisia ne oli. Mutta sen lisäksi, että meillä on tämä reliefi, meillä on myöskin Sanheribin oma raportti. Kun hän meni takaisin maahansa, hän kirjoitti nuolen pääkirjoituksella pitkän selostuksen, joka on täysin yhtäpitävä Raamatun kuvauksen kanssa. Hän sanoi, että hän sulki kuningas Hiskian niin kuin linnun häkkiinsä. Meillä on siis Raamattu, reliefi, Sanheribin prisma ja arkeologiset kaivaukset, joka sekä Laakisista että Jerusalemista osoittavat, että tämä sota on käyty juuri tuolloin 701 ennen Kristusta. Ja todellakin näissä luvuissa, Jesaja 36-38, on kerrottu se, kuinka kuningas Hiskia lähettää esirukouspyynnön profeetta Jesajalle. Tilannehan oli siis täydellisen absurdi. Maailman supervalta Assyria piirittää pientä Jerusalemia ja oli voittanut kaikki valtakunnat ja kaupungit tähän asti. Ne oli mennyt kuin korttitalot. Ei ollut mitään mahdollista, että Jerusalem säilyy. Ja siellä on kuninkaalta epätoivoinen rukouspyyntö ja Jesajalta tulee vastaus. Assyria ei ikinä tähän kaupunkiin astu. Ja nyt me satumme tietämään Herodotokselta raportin, jossa kerrotaan, että Assyrian leiriin puhkesi hiiriä ja ruttotauti ja ne lähti kotiinsa. Raamattu sanoi, että Herran enkeli iski sen porukan ja ne eivät koskaan Jerusalemin menneet. Mä olen tästä joskus kutsunut, että tässä on sellainen arkeologian todistama rukousvastaus, koska Raamattu kertoo rukouksen arkeologian vastauksen. Jerusalem ei tuhoutunut vuonna 701. Laakis tuhoutui, Juuda meni, kaikki muut kaupungit meni, mutta Jerusalem säilyi, eikä Assyria ikinä vallottanut Jerusalemia. Babylonia sitä vallotti, mutta Assyria ei. Tämä oli tämä yksi historiallinen juttu tässä. Sieltä on myöskin löydetty kaksi tämmöistä sinettileimaa. Toinen on kuningas Hiskian ja toinen on profeetta Jesajan. Ja mä ajattelin, että tässä on kyllä melkein Jumalan huumorintaju, että nämä kaksi merkittävintä melkein vanhassa testamentissa, kuningas ja profeetta, molempien nimikirjoitus tulee arkeologisista kaivauksista vastaan. Kattokaa tuossa ja miettikää, onko nämä totta vai ei. Mutta sitten Jesajan merkittäviä juttuja on tietenkin nämä Messias-ennustukset. Jesajassa on niitä eniten vanhassa testamentissa, ellei sitten Sakariassa tai Psalmeissa, mutta näissä kolmessa on eniten Messiaaseen liittyviä. Ja Jesajan kirjahan on siis suunnattoman rikas, sen lisäksi siellä on nämä, niin se on, jos sun pitäisi etsiä Jumalan kirkkaan armon julistusta vanhasta testamentista, niin Jesajan kirja olisi hyvä ehdotus sen etsimiseksi. Sieltä löytyy kristallin kirkasta Jumalan armon julistusta. Mutta nyt mä viivähdän ihan pienen hetken, eikä näitä hetkiä tässä paljon olekaan näissä Messias-ennustuksissa, ja vain totean, että nuo kaksi joulun profetiaa, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan, johonka muuten Matteus liittyy ja sanoo, että tämä Jeesuksen neitseestä syntyminen, joka on Matteuksessa ja Luukkaassa, niin se raamatullisesti perustellaan tolla, Jesaja 7.14, koska siellä on neitsyt. Se on kreikaksi käännetty parthenos, joka on nimenomaan neitsyt. Mutta sitten tuo Jesaja 9.5, lapsi on meille syntynyt ja poika on annettu. Tämä on sanottu kuningas Ahasille profetiassa, jossa toi Tiglat-Pileser uhkaa maata. Että Jumala antaa merkin, että lapsi syntyy. Ja kyllä nämä Jumalan merkit on vähän ihmeellisiä.
siis lapsi syntyy 700-luvulla ennen Kristusta. Okei, ne ajattelivat, että se on Hiskia. Ei ollut. Sitten ne ajattelivat, että se on Joosia 600-luvulla. Ei ollut. Sitten ei tule enää muita lapsia. Assyria menee, Babylonia menee, Persia menee, Aleksanteria suuri menee, Rooma tulee. Ei ole mitään lasta, joka olisi täyttänyt nämä kriteerit. Vai onko? Sitten kun tullaan Rooman aikaan, Matteus kirjoittaa evankeliuminsa 4. luvussa, että Jeesus meni Kapernaumiin, Sebulonin ja Naftalin heimojen alueelle, tämä on Matteus 4.13. Näin tapahtui, että toteutuisi profeetta Jesajan sana. Sebulonin maa ja Naftalin maa, merentie, Jordanin takainen maa, muukalaisten Galilea, kansa, joka pimeydessä asui, näki suuren valon. Jeesus toteutti tämän sanan, eikä mennyt kuin 700 vuotta. Jumalan aikataulut on täysin käsittämättömiä. Mutta ei se mitään hukkaa ollut se 700 vuotta. Joka päivä uskottiin, toivottiin ja rakastettiin. Joka päivä odotettiin ja joka päivä elettiin Jumalan lapsina. Jesaja 11.1 on tunnettu messiasprofetia, mutta kaikkein tunnetuin on toi viimeinen tässä listalla. Ja mä avaan sen tämän luentoni lopuksi. Jesaja 53. Tämä on kuvaus, joka melkein voisi sanoa, että siinä olisi ikään kuin silminnäkijä Golgatalla. Eikä mikä tahansa silminnäkijä, vaan joku syvällinen, hengellisesti, teologisesti ymmärtävä, mitä Golgatalla tapahtuu, mutta siis 700 vuotta etukäteen. Kuunnelkaa. Laittakaa vaikka silmät kiinni, mä luen. Kuka uskoo meidän sanomamme? Kuka ymmärtää Herran käsivarren voiman? Hän kasvoi Herran edessä kuin vähäinen verso, kuin vesa kuivasta maasta. Ei hänellä ollut vartta, ei kauneutta, jota olisimme ihailen katselleet. Ei hahmoa, johon olisimme mieltyneet. Hyljeksitty hän oli, ihmisten torjuma, kipujen mies, sairauden tuttava, josta kaikki käänsivät katseensa pois. Halveksittu hän oli, me emme häntä minään pitäneet. Ja kuitenkin hän kantoi meidän kipumme, otti taakakseen meidän sairautemme. Omista teoistaan me uskoimme hänen kärsivän rangaistusta. Luulimme Jumalan häntä niistä lyövän ja kurittavan. Vaikka meidän rikkomuksemme olivat hänet lävistäneet ja meidän pahat tekomme hänet ruhjoneet, hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet. Me harhailimme eksyneenä kuin lampaat. Jokainen meistä kääntyi omalle tielleen. Mutta Herra pani meidän kaikkien syntivelan hänen kannettavakseen. Häntä piinattiin ja hän alistui siihen, ei hän suutansa avannut. Kuin karitsa, jota teuraaksi viedään, niin kuin lammas, joka on ääneti keritsijänsä edessä, ei hänkään suutansa avannut. Hänet vangittiin, tuomittiin ja vietiin pois. Kuka hänen kansastaan siitä välitti? Hänet syöstiin pois elävien maasta. Hänet lyötiin hengiltä kansansa rikkomusten tähden. Hänet oli määrä haudata jumalattomien joukkoon. Rikkaan haudassa hän sai leposiansa. Koskaan hän ei ollut harjoittanut vääryyttä, eikä petos ollut noussut hänen huulilleen. Herra näki hyväksi, että hänet ruhjottiin, että hänet lävistettiin. Mutta hän antoi itsensä sovitusuhriksi.